Thank you.
やつに関しては tää mitä tehdä ja mitä tää tulee tän promosen kanssa tänne riehumaan. Ei mitään, ei mitään. Kah, no ehto on möllykkä tää sinullekin. Tuo pupi aikasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Ei vittujen kevää! Ei sinulla tai ihan varro olla näihin kaikki. Voi vittujen vittu! Ei sinulla tai ihan varro olla näihin kaikki. Thank you.